Ihan ensin tällainen linjaus, että se mitä ei kaivata yhtään on semmoinen niin kuin vääränlainen paatoksellinen puhe. Luulisin, että eläköön kirjat vaikka sisimmässä, niin mä näin ajattelinkin, niin mä pyrikin just siihen, että ei tule liikaa ylisanoja. Ihan ekaksi kun mietitäänkin tätä hommaa, että meidän kirjallinen kulttuuri on kuitenkin Suomessa varsin ohut ja lyhyt, eli se lähti kuitenkin siitä niin kuin, että 1000 vuotta sitten kirjaimet tänne saapu keskiajan myötä ja 1540-luvulla suomen kieltä ruvettiin kirjoittamaan, mutta vaan harvat ja valitut vihityt saivat tämän taidon oppia eikä muuta haluttukaan. Vielä 200 vuotta sitten, jolla ollaan jo ihan modernin maailman ytimessä, niin Jaakko Juteinina myöhempien aikojen niin kuin, tai tällä nimellä niin kuin myöhemmin kutsuttu henkilö oikealta nimeltään Jakob Juden, kun hän 1800-luvun kahden ja kolmenkin ekan vuosikymmenen aikana julkaisi kiihkeästi niin kuin kaikelle kansalle osoitettuja valistuskirjasia ja myös kaunokirjallisuutta, hienoja juttuja, niin häntä vastaan hyökättiin kovasti, että ei ole hyvä, että ihmiset lukee kirjoja. Ne on vaarallisia. Niiden kautta voi tulla levottomuutta yhteiskuntaa. Ja näin on siis, että tässä meidän Suomen maassa niin vasta 1860-luvulla, kun tuli kansakouluasetus tunnetuimpana arkkitehtinä Uno Symneus, niin kun yleisesti alettiin mieltää, että kirjallisuus on jotenkin arvokas asia ja jokaiselle ihmiselle, jopa tytöille. Symneuksen kansakoulu-uudistus oli siitä yliveto, että se piti tyttöjä ja poikia tasavertaisina tämän koulutuksen ja kirjallisen sivistyksen suhteen. Eli, ja siitä on vähän aikaa, 1860, siitä on 150 vuotta. Se on kulttuurin mitoissa vähän ja edelleenkin niin kuin pitkään kirjan asema oli sillä lailla kyseenalainen, että kun Minna Kant sanotaan 1820-luvulla kirjoitti tasavertaisuudesta sekä sukupuolten että laajemminkin yhteiskunnallisesta tasavertaisuudesta, niin suunnilleen puolet maan sivistyneistöstä hyökkäsi häntä vastaan ja jopa kirkoissa rukoiltiin, että siis tämä on tosiasia, että Jumala halvaannuttaisi tämän vaarallisia kirjoja kirjoittavan Minna Kantin kirjoittavan käden. Ja meidän kannalta niinkin viattoman kuuloinen kaunosielu kuin Walter Kilpi, kun hän astuu kirjallisille markkinoille tasavuonna 1900, niin Batseba runoelmallaan niin ei mennyt kuin viikko, niin Sortavalla seminaarin uskonnonlehtori Bruno Bockström nostatti valtakunnallisen metelin, että nyt siis on ihan vääränlainen kirja, kirjoitettu kirja, joka antaa niin kuin Raamatun pyhille hahmoille seksuaalisia haluja ja maallisia tunteita, ja jopa Turun tuomiokirkossa saarnattiin tätä Walter Kilven esikoisteosta vastaan. Näin lyhyt on meidän kirjallinen kulttuurikirja on ollut niin kuin meillä ihmisillä ja etenkin meillä suomalaisilla tosi vähän aikaa kädessä vielä ja saatikka luettavana ja näin se vaan on kun kulttuurihistoriaa opiskelee, niin kaikki muuttuu koko ajan ja sen tähden mä en ole työntynyt mihinkään eturiviin niin kuin taivastelemaan sitä, että nuoret ei enää lue ja mitä merkitsee internet ja sosiaalinen media ja taskussa kannettavat kuvapinnat. Se on kehitystä eikä sitä pidä niin kuin jotenkin asettuu väärällä tavalla vastustamaan. Saa nähdä, mikä on kirjoitetun kirjan kohtalo, mutta siitä mä olen ihan varma, että edelleenkin kirjan asema on vahva, ja mä kerron tässä joitakin
näkemyksiä, niin miksi näin on. Ja olen siis sata varma, että seuraavan 100 vuoden aikana kirjan asema on vielä varma ja välttämätön. Mitä sen jälkeen tapahtuu, niin sovitaan, että ei surra sitä tänään, vaan tuonne siltetaan tietä kirjalle ja kirjastolle tuonne 2100-luvun alkuun asti ja annetaan sitten sen aikaisten ajattelijoiden ja kirjastoihmisten niin kuin miettiä, että mitä sit pitää tehdä. No mutta näin. Tämä oli niin kuin esipuhe, koska on hyvä selvittää heti, että millä asialla suurin piirtein on. Ja nyt voidaan siirtyäkin sit siihen esipuheeseen ja lähdetään ihan kielestä liikenteeseen. Eli mä oon kuitenkin lähtökohtaisesti biologia. Tiedän, että kieli teki ihmisestä ihmisen, eli se mikä ihmisen muista eläimistä erottaa on aivan räjähdysmäisesti tehokkaampi kommunikaatiokyky. Tämä tuotti aika häijyä tulosta, jos näin voi sanoa, noin 1 000 000 vuotta sitten, jolloin varmuudella siis maapallolla puhuttiin jo useita satoja, ehkä tuhansia kieliä. Kieli teki ihmisestä pahimman pedon, juonittelevan saalistajan. Ja niinpä me isot apinat, joita ihmisiksi sit aloimme itseämme kutsua eri ihmislajeina, niin oltiin siis 1 000 000 vuotta sitten tosi ovelia petoja, koska meillä oli kyky siis olla pirullisen ovelia, koska pystyttiin neuvottelemaan, kehittelemään saalistusmenetelmiä, joita mitkään muut eläimet eivät kyenneet kehittelemään, ja vaikka ihminen ei ole kauhean niin kuin verrattuna sapelihammastiikeriin tai vaikka karhuun tai suteen, niin ei ole sillai fyysisesti mitenkään kovin hyvin varustettu, niin tällä niin kuin pirullisella yhteistyöllä syntyi se ekologinen lokero, joka nykyisin on kasvanut niin suureksi, jopa hällyttävän suureksi, yli 8 miljardin populaatiokset, todellakin niin jo kielessä oli siis voimaa, mutta sitten asian toinen puoli, kielen avulla on kehitetty sitten huomattavasti myöhemmin oikeudenmukaisuutta maailmaan ihmisille ja jopa ihmisten kautta eläimille ja luonnolle, ja nyt tämä olennainen pointti tässä on, että nimenomaan kirjakielen avulla. Tähän tullaan myöhemmin tarkemmin. Meillä on 5 000 000 vuotta ihmisen historiaa. Tämä tiedetään evoluution arkeologiasta. Ja tiedetään myöskin kielitieteen ja vähän muidenkin tieteiden keinoin, että ainakin 100 000 vuotta puhetta, eli kieltä, eli kommunikaatio, joka selkeästi ja radikaalisti poikkeaa siitä, mitä älykkäimmätkään muut eläimet pystyy sinänsä monipuolisella viestinnällä hoitamaan. Ja vaan vaivaiset 5 000 vuotta kirjoitusta. Nämä on hurjia lukuja. Ihmisotus 5 000 000 vuotta, puhuva ihminen 100 000 vuotta ja todella snadi kaista tätä historiaa 5 000 vuotta. Kirjoitusta. On hyvä muistaa meidän kaikkien kirjastoihmisten, mä oon yksi heistä, ja kirjojen rakastajien, että kielen historia on lähinnä puheen historiaa. Ja kirjoitus on tällainen huipputekninen juttu, joka on kuitenkin nuori ihmisen kokonaishistoriassa. Ja tähän kirjoittamisen taitoon päästiin ihan vaan siksi, että muisti loppu kesken. Asiaa vaikutti maanviljelystekniikoiden keksiminen, ja se on siis suunnilleen 10 000 vuotta sitten, kun viimeinen suuri jääkausi
ajanjakso pitkä kuin mikä, hellitti ja säistä tuli ennustettavia niin, tähän meidän nykyiseen ilmastonmuutokseen asti niin kuin varsin ennustettavia, niin se mahdollisti tämän homman, että opittiin viljelemään maata, opittiin viljelemään kotieläimiä, opittiin siis manipuloimaan luontoa ja aikaa vapautui siis muun muassa niin kuin harjoittaa seksiä enemmän ja sellaisissa olosuhteissa, että lapsikuolleisuus väheni jonkun verran riittävästi, että ihmisyhteisöt tuolla lihavan mullan alueilla planeetallamme niin kasvo tosi voimakkaasti. Yhteisöt laajeni, ne monimutkaistu ja ne vaati lisää muistia, siis organisaation, yhteiskunnallisen organisaation tähden. Kauppa ja verotus ei enää toiminut sillä oman pään muistin varassa. Ja niinpä kirjanpito ja muistiinpanot ovat maanviljely- ja väestönkasvutuotteita. Mikä meitä kirjastoihmisiä ja kirjanrakastajia todellakin kiinnostaa on, että hyvin nopeasti huomattiin näiden arkisten, praktisten, yhteiskunnallisten muistiinpanojen ohella, että tämä kehitetty väline, kirjoituksen taito, kelpasi myös unelmien ja tarujen kirjaamiseen. Ja sillä tavalla, mä oon oikeastaan sillä asialla aika pitkälle näissä niin kuin kulttuuripoliittisissa kannanotoissa, joissa tämäkin on luettava, että meidän on todellakin tätä pitkää muistia hyödynnettävä, ymmärrettävä sellainen asia, että 5000 vuotta on lyhyt aika, kun puhutaan kirjoittamisen tekniikasta, joka meillä on ollut. Ja ihan todisteeksi heittelen tällaisia teoksia, jotka kaikki myöskin meidän kirjallisessa kulttuurissa löytyy suomennoksina ja jotka löytyy myöskin jokaisesta kunniallisesta kirjastosta. Gilgamesepos, hindujen Veda-kirjat, juutalaisten Tanakh, jonka kristityt ryösti, alkoi kutsua sitä vanhaksi testamentiksi, kiinalaisten Tao, Homeroksen Iljas ja Odysseja, sitten Aeskyloon, Sofokleen, Euripideen, näytelmät Aristoteleen, teoria, runousoppi näistä näytelmistä, tragedioista, Platonin filosofia. Kaikki mun luettelema matsku on vähintään 2500 vuotta vanhaa ja alkupäästä Gilgamesh, Veda, Tanakh, niin sitäkin vanhempaa kamaa. Täysin ymmärrettävää materiaalia. Täysin niin kuin modernia kerrontaa. Esimerkiksi Gilgamesepos, joka on vanhin kaunokirjallinen teos, kertoo siis ihmisestä, nimihenkilöstä, jolla on iso dilemma mietittävänä, että miksi jumalat elävät ikuisesti, kun he antavat ihmiselle luvan vaan rajalliseen elämään. Eli Gilgamesepos pohtii hyvin syvällisesti kuolemamme ongelmaa, elämän rajallisuuden ongelmaa. Ei siitä tavallaan filosofiaa ole niin kuin pitkälle pötkinyt tämän jälkeen. No mutta nyt siis kuitenkin kehun tätä asiaa, että ja pidämme mielessä, että kieli, joka meistä tekee lajimme ihmisen, on kuitenkin ollut suurimmaksi osaksi puhetta ja edelleenkin koko ajan tänä päivänäkin ja ehkä tänä päivänä vähän enemmän kuin 2 vuotta sitten, niin puhutun kielen panos onkin niin kuin korostunut kirjallisen kielen kirjoituksen rinnalla ja koko ajan siis kun on kirjoja kirjoitettu, niin myös niin kuin puhekieli koko ajan jyllää siellä rinnalla. Kielen historia todella on lähinnä puheen historiaa, mutta ajatusten säilömisessä, joka on mun mielestä ihan hyvä termi kirjallisuudelle, kirjoittamiselle, siinä oli valtavat tehot. Oli mahdollista siis kerätä tietotaitoa. Ennen piti siirtää puhumalla keskeinen informaatio sukupolvelta toiselle. Se tuotti väistämättä konservatiivisuutta. Eli kivikauden ihminen,
joka oli olemassa 100 000 vuotta sitten, ja hän oli myöskin olemassa 15 000 vuotta sitten. Ei ihan hirveästi ei tapahtunut sinä aikana, koska tämä suullisen perinteen kulttuuri on väistämättä konservatiivinen. Ihmisen elinaika silloin oli lyhyt ei päästy oikein mihinkään, mutta kun sitten pystyttiin kirjoittamaan, aivan hurjalla tavalla tuli muutoksiin ja vaihtoehtoihin vauhtia. Enää ei tarvinnut päntätä seuraavan sukupolven tai niin kuin takoa seuraavan sukupolven päähän niitä tiettyjä realiteetteja, vaan yhtäkkiä niin kuin ihmiskunnan olikin käytössä dataa, joka säily kirjoina, kirjoituksena, ja me nähdään se kehityksen nopeus ihan vaan tutkimalla mitä tahansa kulttuurihistoriaa, mitä alkoi tapahtua 3-4 000 vuotta sitten. Se on jatkumo, jossa me nyt älypuhelimiemme kanssa niin kuin heilutaan nyt sen hetkessä kärjessä, mutta se on niin kuin todella nopeata, räjähtävää kehitystä, kun sitä vertaa siihen, mitä ihmisille oli tapahtunut sitä edeltävän 1 000 000 vuoden tai 5 000 000 vuoden aikana. Kirjoitus teki modernin ihmisen, teki meidät, me synnyttiin ikään kuin sellaisina ajatusolioina, mitä me nyt ollaan, te siellä kuulijat ja minä ja ne 8 miljardia muuta tällä planeetalla, niin kirjoituksen myötä. Nyt on kuitenkin nastaa muistaa myöskin antaa sille puheelle arvo. Eli ja muistaa, että niin kuin puhe, ensin oli puhe, sitten vasta tuli kirjoitus. Monet meistä kuitenkin arvostaa tavalla tai toisella, arvostaa paljonkin Itämeren suomalaista suullista perintöä, joka tuotti sitten 1800-luvun humanistien kautta meille semmoisia teoksia kuin Kalevala ja Kanteletar, ja ehkä tärkeämpänä vielä niin hyvin väärin nimetty Suomen kansan vanhat runot, eli tämä valtava keräystulos, joka lähinnä Vienasta ja Inkeristä sitten kuitenkin kerättiin, eli Suomen rajojen ulkopuolelta, jossa on siis tätä Itämeren suomalaista suullista perinnettä sitten, kun 1800-luvulla jengi sitä vielä muisti siellä syrjäkylissä kaukana idässä tai koillisesta meistä käsin katsottuna, missä kirkko tai muu moderni hapatus ei ollut ehtinyt tätä perintöä niin kuin taittaa. Se on kova kama ja se on yksinomaan siis olemassa siksi, että ei osattu osattu kirjoittaa eikä lukea. Eli sitähän se suullinen perinne tarkoittaa, ja siksi se myöskin tuo meille viestejä siis niin kuin muista kulttuureista tyyliin, että Kalevalaankin Lönnrotin siistimänä menneet storit niin kuin Sotkan munasta ja isosta tammesta, niin nehän on siis universaalia tavaraa. Ne on monien suullisten käännösten kautta kivikaudella siirtynyt jengiltä toiselle tällä planeetalla ja vihdoin viimein saavuttanut nämä Itämeren suomalaisten rannatkin Suomenlahden sekä etelä, että sitten vähän myöhemmin pohjoispuolella. Ja tämä jengi, joka koki nämä tarinat tärkeiksi ja omaa maailmankuvansa rakentaviksi, niin nehän kehitteli noin 3000 vuotta sitten tämän muistin tekniikan, eli nelipolvisen trokeemitan, koska ei osattu kirjoittaa, ei osattu panna muistiin, niin oli pakko niin kuin heittää rytmirunoa menemään ja lisätä siihen kertoa, lisätä siihen alkusointua, jotta nämä keskeiset sisällöt säilyy. Ja tällä ihmeellisellä patentilla tämä matsku niin kuin tavoitti sen Elias Lönnrotinkin hörökorvat sitten säälittävän vähäiset 200 vuotta takaperin. Ja sitä myötä, kun luku- ja kirjoitustaito levisi vaikkapa Uno Symneuksin toimin näille leveysasteille, niin tämä kokonaan hävistää kalevalainen runoperinne siis aitona ilmiönä
suullisena perintönä. Meille jää jäljelle sitten kirjat, muistiinpanot, kirjanpidot näistä asioista. No mutta myöskin kirjoitus on mun esipuheeni kun lähestyy nyt loppua, sitten päästään ihan asiaan. Kirjoitus on muistitekniikkaa, sekin näin on todettu, ja kynä on kone. Ja nyt tämmöinen asia, mikä tullaan jo lähelle niin kuin sitä, että miksi mun mielestä kirja on niin raju juttu ja miksi kirjasto on pyhä ja kova paikka, niin on hyvä siis ymmärtää ja muistaa, että kirjoitettu teksti on digitaalista dataa. Monet meistä erehtyy luulee, että digitaalisuudella on jotain tekemistä sähkön ja elektroniikan kanssa, niin näin ei ole. Näissä teknisissä sovellutuksissa se on merkityksellistä, mutta digitaalisuus on tämmöinen kommunikaation tai informaation, eli dataan liittyvä abstrakti periaate, joka ei tarvitse ollenkaan sähköä. Eli kun mä otan kynän käteen ja kirjoitan, että Juha Hurme, niin mä suoritan tällaisen digitaalisen operaation. Digitaalisen datan syöttämisessä, käsittelyssä, siirrossa, tallennuksessa ja esittämisessä käytettävä menetelmä, jossa tämä data esitetään täsmällisinä arvoina, joita on rajallinen määrä. Meidän aakkostemme, siis 27 kirjainta, ovat digitaalisia merkkejä täsmälleen tämän määritelmän mukaan. Se tarkoittaa sitä, että kirjoitus on jo, se on kielen tutkimista itsessään. Kun mä niin kuin päästän kuolasista suustani sanan kirjasto, niin se on ugrilaista molotusta, omituinen termi, mut kun mä kirjoitan sen niillä kirjaimilla KIR ja niin edelleen, niin mä teen digitaalisen operaation ja nämä äänteet niin kuin kerta kaikkiaan abstrahoin, ja tietysti mielessä mun muistiinpano on sen mun kirjastomöllähdyksen tutkimista, se on niin kuin puhelinen suullinen viesti on siirtynyt täysin abstraktiin muotoon käyttämällä digitaalista menetelmää, käyttämällä kirjaimia. Tämä on itsessään niin kuin hyvä muistaa silloin, kun lukee Kalevalaa. Et Lönnrot on monen muun tempun lisäksi, niin hän on digitoinut suullista perintöä. Ja nyt mä lukijana, mulla on hurja ja iso ja vaativa operaatio purkaa tämä koodi, dekoodata nämä merkit ja tavallaan mielessäni tuottaa siitä sitä puhetta taas ajatuksiin. No nyt, näin on asia, että kirja on siis mikä tahansa kirja, se on luja paketti, digitoituu dataa, se on vaativa, se on koodattu ja lukija murtaa tämän koodin, hän dekoodaa ja mä jotenkin itse niin kuin diggaile ylpeästi, kun mä oon hyvä lukija, niin sitä juttua, että lukeminen on rajulaji, se on taitolaji, se ei sujukaan keneltä vaan ja nimenomaan se riemullinen lukeminen, se iloinen tapahtuma, se joka herättää niin kuin valtavat aivomyrskyt. Kysymys on niin kuin digitaalisen hankalan järjestelmän hallitsemista. Tuossa mielessä juuri nämä kuvavirrat ja eli eräänlaiset leffat, oli ne sitten niin kuin pieniä TikTokin pätkiä tai sitten mitä vaan Orson Wellesia, niin se ei ole läheskään niin raju toimenpide. Se on tuohon lukemisen vaativuuteen verrattuna jo aika mieto viihdeformaatti, kaikki kunnia siis kuvavirroille, ei siinä mitään, mutta se on helpompaa. Ja tässäpä juuri se suuri kysymys on, joka konkretisoituu tuollaisen nykyteinitilanteesta, miksi lukee kirja, kun yhdellä
sormen pienen pienellä liikkeellä, niin kun sä saat älypuhelimessa näyttöön niin kuin uuden viihteellisen sisällön. Jos joku kuva heiluu ja joku sanoo jotakin ja se on hauskaa ja se on ihan okei, mutta et nyt on kysymys myöskin siitä, että halutaanko me vanhana dementiaa vai ei, koska tämä on nyt jo monin tutkimuksiinkin osoitettu homma, että tämä sen verran rajuu touhuu tämä lukeminen, että se on aivoille kovaa urheilua ja se pitää ne kondiksessa. Se on sellainen hyvä lääketieteellinen syy pitää pienikin kirjasto pystyssä, että se lisää kansanterveyttä. Aivan siis konkreettisessa lääketieteellisessä mielessä. Joo, no mutta nyt mä uskon, mulla on ehkä yksi esikuva tässä maailmassa, se on ihan aito ja se on argentilainen Jorge Luis Borges, joka on mun mielestä maailman paras kirjailija. Hän oli myös loistava lukija ja hän säilyi lukijana, vaikka hän sokeutui. Hän on jotenkin kaikki on lukijoiden esikuva tässä mielessä. Ja hän muistuttaa, että lukeminen on onnellisuuden muoto. Ellei se ole sitä, niin sitä ei pidä olla, sitä ei pidä niin kuin harjoittaa. Ja tämä on ehkä se meidän haaste, jotka haluamme, että ihmiset lukis, ettei ne lakkaisi lukemasta, että ne arvostaisi kirjaa, että ne arvostaisi kirjastoa, joka on pyhä kirjojen paikka ja onnellisuuden muotojen säilyttäjä on kirjasto. Kirjasto on siis onnellinen paikka Borgesin mukaan ja minun mukaani myöskin. No mutta näitä syitä, miksi kirja on niin, lukeminen on niin onnellista, niin se palautuu niin kuin siihen kirjan ihmeeseen, että kirjoitettu, ja sitten se on painettu ja präntätty, ja se lähtee sivulta yksi, ja se etenee sivulle 205, miten nyt milloinkin on se tapauskohtainen sivumäärä, niin sehän on, me ymmärretään, että jossakin mielessä se on siis muuttumaton fiksoitu systeemi. Siellä on ne sovitut sanat ja sillä tavalla, mitkä sinne on kirjailija tehnyt ja sitten on painettu ja duunattu. Ja silti se kirja on jokaiselle eri. Se on niin hurjaa nyt se abstrahointihomma, että kun se on digitoitu paketti se kirja itsessään ja se vaatii, se kirjailija ja kustannustoimittaja, ketä ikinä on tehnyt sen koodin, niin se dekoodaaminen on täysin henkilökohtainen asia. Ja siihen tietenkin suuntaa meidän kulttuurinen sivistyneisyys ja joka meitä ihmisiä jotenkin yhdistää, mutta näin on, että kirja muuttuu lukijalta vuosi vuodelta. Se ei ole kellekään se sama teos, oli sitten Kalevala tai Seitsemän veljestä tai Rosa Liksomin Väylä, niin se ei ole täysin sama, vaan jokainen saa sitten sen henkilökohtaisen juttunsa. Ja se mulle on jotenkin maailman tärkein asia, että se pieni määrä 500 grammaa tai 400 grammaa paperimassaa, joka siis avaamattomana, lukemattomana, se on kuollut esine. Se on vaan niin kuin selluloosaa. Joku kirja Alastalosallissa tai Herman Hessen Arosusi. Ellei sitä kukaan lue, niin se on niin kuin kuollutta painoa. Mutta vaikka se olisi 10 vuotta lukematta, niin sinä hetkenä, kun se avataan, se muuttuu tällaista taikalippaaksi. Se muuttuu niin kuin kenen tahansa lukijan käsissä. Siellä on se Hessen tai Walter Kilven tai Rosa Liksomin niin kuin teksti, mutta jokainen lukija ottaa se omalla tavallaan. Ja vuodet on myöskin muuttanut tätä. Kun mä nyt määrittelen
yhden meille kaikille tärkeän kirjan näin. 7 syrjäytynyttä nuorta aikuista perustaa luomukollektiivin luonnontilaiseen metsään kehittyäkseen ihmisinä. Niin. Tämä on ihan täsmällinen kuvaus Aleksis Kiven 7 veljeksestä. Mutta tämmöisen kuvauksen on voinut antaa vasta viimeisen 10 vuoden aikana tästä teoksesta, joka iskettiin niin kuin fiksoituun muotoon 1870 eli yli 150 vuotta sitten. Kiven 7 veljestä nyt vaan yhtenä esimerkkinä koko ajan vuosi vuodelta muuttaa merkitystään. Yhtenä esimerkkinä tästä Suomessa on yksi metsämuseo nimeltään Lusto Punkaharjulla. Siellä uusitaan perusnäyttely, joka pyrkii nyt kunnioittamaan enemmän kasvavaa metsää kuin kaadettua metsää. Mä oon yksen näyttelyn käsikirjoittajista, siis yksi monista, mutta mä oon kirjoittanut sinne 7 veljeksen ja laajemminkin Aleksis Kiven radikaalista metsäekologiasta, koska hän sattuman oikusta tai miten ikinä, niin kuvaa sellaisella tavalla luonnontilasta metsää ja arvostaa sitä, että kukaan hänen aikalaisensa ei ollut niin kuin lähimaillakaan. Ja nämä mun uudet, voisi sanoa post-linkolalaiset lukutavat, kertoo vaan siitä, että tällaiseen niin rikkaaseen teokseen kuin 7 veljestä niin kuin on ladattu sellaisia arvoja, että vuosi vuodelta lukijalta sieltä aukeaa aina uusi kirja, vaikka siellä on ne Kiven mestarilliset harakavarpaat tai niistä painettu präntti. Se sama teksti ikään kuin lukijan dekoodattavana. Joo, no nyt mun esipuhe kallistuu kohti loppua ja se onkin hyvä, koska yli puolet ajasta on jo tässä tärvätty. Mä olin sillä tavalla hitaasti kypsyvää sorttia, että mä löysin tämän idean toimia kulttuuri ja taiteen parissa vasta 25-vuotiaana nippanappa silloinkaan. Paljon myöhemmin mä tajusin sellaisen tärkeän asian, että vaikka mä horjuvin ja pelokkain askelin kävelin ylioppilasteatteriin, siis todella silloin 25-vuotiaana ja löysin sieltä oman elämäntehtävän ja ne kaikki kivat jutut, niin mä olin kuitenkin jo 7-vuotiaana taiteilija. Mä olin nimittäin todella hyvä lukija. Mä luin enemmän kuin mun frendit ja mun fiksut siskotkin. He luki kyllä vanhempia kuin mä, mut mä väitän ja koin jo lapsena, että mä olin onnellisempi kuin mä luin. Ja tämä on ehkä semmoinen, mitä mä opetan kirjoittamista, eritoten draamakirjoittamista. Olen opettanut siis vuosikymmenet erilaisissa paikoissa teatterikorkeakouluun myöten. Ja mä olen tätä lukemisen taidetta korostanut, että mä hurmioiduin Pekka Töpöhännästä ja viisikoistakin. Ja sitten kun mä alle 10-vuotiaana löysin muutaman Pentti Haanpään novellin, niin mä menin ihan sekaisin niistä, kun ne oli niin hienoja ja sitä se tarkemmin tietämättä, niin mä nautin siitä, miten mä dekoodasin hulluna ja kehittelin omat maailmat näistä, puhumattakaan Tuve Janssonin muumipeikoista ja sen sellaista. Mä olin siis junnuna, nyt tää ei ole tarkoitus olla itsekehu, vaan meillä on kaikilla tämä mahdollisuus ja meitä on siis monia mun lisäksi, mutta mä olin mielikuvitustyöskentelijä kirjojen avulla. Mä olin sanataiteilija, vaikka mä vaan luin, enkä osannut kirjoittaa yhtään hienoa juttua. Silloin en ehkä vieläkään, mutta silloin en niin kuin missään mielessä, mutta mä luin hirveän hyvin ja mä olin borgeslaiseen tyyliin äärimmäisen onnellinen, kun mä luin ja mä keräsin sitä ravintoa jo itseeni, sitä pääomaa, mitä mä sitten aikuisena, isona korstona pystyykin kääntämään toisinpäin. Mäkin
mäkin pystyn niin kuin tekemään, jopa kirjoittamaan jotakin ja antamaan ihmisille niin kuin sitä kautta. Niin kuin Borges sanoo tässäkin esikuvan, että lukeminen on se suurin onnellisuuden muoto ja kirjoittaminen on melkein yhtä onnellista. Mä oon ihan samaa mieltä, on se kirjoittaminenkin kiva. No mutta lukemisen taide, se on ehkä asia, jota kirjastojen pitää niin kuin ylpeästi pitää yllä. Et lukeminen se on rajulaji, mutta se on taidetta, se on luova toimenpide. Ne, ellei niitä kirjaimia, niitä 27, sitä loputonta abstraktia digitoituu dataa, mitä sivuille on painettu, ellei sitä osaa kääntää mielikuvituksen valtaviksi säteilykimpuiksi omassa päässään, niin se homma on ihan nietu, ei sillä ole mitään arvoa, ja se vaatii sitä, että jokainen lukija on taiteilija. Ja sellaisia lukijoita me kaivataan, sellaisia lukijoita paljon onkin, mutta niitä pitää tehdä lisää, niitä pitää niin kuin kasvattaa lisää. No mutta tämän pienen alustuksen tai siis kaksinkertaisen esipuheen jälkeen niin mennään sitten ihan tiukkaan asiaan, että mä oon kehitellyt jo muutama vuosi sitten tällaisen kymmenkohtaisen manifestin, jonka otsikko on Ilman kirjaa on kurjaa, joka ei ole mikään sellainen hurja puolustuspuhe, mutta joka pyrkii niin kuin esittämään joitakin näkökulmia, miksi se kirja, se on kova paketti ja se on ihan nykypäivänä se painettu teos, niin se on vielä varteenotettava vehje, ainakin 100 vuotta eteenpäin tästä. No mutta kieli yhdistää ihmiset luontoon, toisissaan menneisiin ihmisiin. Tämä on fakta ja tässä on mukana puhe. Se todella kielen kautta me ollaan yhteydessä myöskin luontoon, kaikkiin toisiimme ja sitten kaikkiin niihin ihmisiin, jotka ovat jo kanttuvei, kuolleet, menneet muistoissamme. Ja tämän saman kielen kautta rakentuu tulevaisuus. Me asumme kielessä. Ja niin vahvasti tämä kuitenkin koko ajan tämä määritelmä kallistuu sinne imperfektiin, eli menneisiin asioihin, koska meillä ei oikeastaan muuta ole meillä niin kuin nykyhetkessä horjuville ja tuntemattomaan tulevaisuuteen päin kiitäville ihmisille. Meillä ei ole olemassa tavallaan kuin menneisyys, mistä me jotakin tiedetään, niin siksi juuri tämä kirjoitettu teksti, digitoitu puhe, jonka taloudellinen pakkaus on kirja, siksi se on niin tärkeä. Sen kirjan kautta me tullaan tietoisesta kielestä, joka yhdistää meidät luontoon, toisiimme, menneisiin ihmisiin. Ja se on myöskin se keino, jolla tämä 8 miljardin ihmisen systeemi, joka on monimutkainen ennakkoluulo ja väärinkäsityksellä konflikteille altis, on mahdollista jotenkin mieltää tavoilla, jotka tuottaa yhteistyötä, jotka auttaa pitämään tämän paketin kasassa. Koska näinhän se on, että se mikä on auringonlasku toiselle on auringon nousu sit toiselle. Eli me eletään niin kuin hyvin monimutkaisessa maailmassa, jossa on mahdollisuus nähdä asioita hyvin eri kantilta. Kielen avulla me pidetään tätä maailmaa niin kuin kasassa, ja kirja on se tapa, joka auttaa meitä muistamaan, mistä on tultu, ja auttaa sitä kautta voimakkaasti ja tehokkaasti meitä myöskin suuntaamaan eteenpäin. No mutta sitten tämä eka oli ehkä vähän tällainen aika laaja, mutta mennään sitten ihan jämptiin homma. Meidän pitää osata nykymaailmassa useita kieliä, sen tietää kaikki, sen periaatteen hyväksyy kaikki. Oma kieli on perusta vieraiden kielten oppimiselle. Se on kivijalka. Mikael Agricola pystyy luomaan suomen kirjakielen, koska hän olisi niin hyvin ruotsia ja sitten riittävän hyvin suomea ja noin ja 10 muuta kieltä, mutta joku kieli Agricolan tapauksessa ruotsi
pitää olla se vahva pohja, jotta sä voit oppia niin kuin muut kielet. Ja nyt sitten voi sanoa niin kuin junnuille, niitä meidän pitää erityisesti miettiä, jotka haluaa kuitenkin oppia tämän maailmankielen, että luepa siitä pari suomenkielistä kirjaa, niin sitten se auttaa sua oppimaan ihan ne kaikki muutkin kielet, mitä sä ikinä haluat opiskella. No mutta sitten kohtaa 3. Lukeminen on ilmaista huppia, etenkin kirjastojen kautta. Tämä on yllättävä kova juttu ja näin jatkuvien näköjään talouslamojen ja energiavajeiden ja sähkön kallistumisen kausina, niin tämä on nyt tosi tärkeäkin pointsi. Kirja on kirjaston kautta ilmainen, lukeminen on täysin ilmaista huppia. Ja mitä tämän ilmaisen portin kautta, mitä tapahtuu, sä pääst kuviin, ääniin, ihmisruumiiseen, muihin maihin, avaruuteen, menneeseen ja tulevaan. Kirja on mielikuvitusvyöri, tutkimusretki myös fantasian alueelle, semmoiseen, mitä ei ollenkaan olekaan, paitsi kirjan kautta on, kuten vaikka muumipeikot ja kaikki se rikas fantasia, mitä nyt itse asiassa aika ymmärrettävästäkin on pinnalla. No mutta, sitten mä vähän toistan itseäni, mutta jotkut asiat kannattaa myöskin toistaa, muistuttaa niistä. Näin se nyt on, että maailma on muuttunut kuvapinnoiksi. Se on se viimeisen 50 vuoden ja vähän pidemmänkin ajan selkeä tilanne elokuvatekniikoista edennyt sitten siihen, että nyt taskut ovat täynnä elokuvateattereita. Kuitenkin kirjaa tarvitaan elokuvan, televisio ja muun kaksiulotteisen liikkuvan kuvan oheen. Kuvakerronta on kaikissa ansioissa ja merkittävässä taiteellisessa potentiaalissa lukitumpi systeemi. 28 harakan varvasta, kuten todettua, on abstraktion ihme. Näillä digitaalisilla merkeillä A:sta Ö:hön meidän järjestelmässä, niillä pystyy kuvaamaan kaiken, mitä on, ja myös valtavasti sellaista, mitä ei ole. Lukija kuvittaa itse aktiivisena toimijana, kanssa taiteilijana, ja tämä on kuntoilua aivoille. Kirja on mäki, kiivitessä tulee hiki, mutta näköalat avartuvat, ja todellakin nämä dementiaan aika pelottavatkin maailmat niin kuin väistyvät kauemmaksi. 5. momentti. Me elämme yhden ainoan kerran, siitä vaan aika saletti. Siispä on syytä viihtyä tässä maailmassa, saada sitä ote, toimia, tehdä todellisuutta. Tehdä maailman kahva, josta voi tarttua. Itse kunkin meistä on löydettävä oma reitti ja tehtävä. Kirja on tehokkaimmin pakattu kartta. Ihan elämää varten, mikä tahansa kirja. Lukeminen miten mä sanoisin, mä haluan parantaa tätä vanhaa tekstiä. Se on kaikkein ekonomisin tapa siihen suunnistustaitoon. Ja nyt puhutaan siitä suunnistamislajista, että pitäisi säilyä ihmisenä. Pitäisi osata elää tämä elämä, löytää se kunniallinen reitti omaan hautaansa asti. Lukeminen on tosi mainio tapa parantaa osakkeita niin kuin ihmisarvoisen elämisen lajissa. 6. Hyvä kirja kolahtaa tavalla, joka monesti jää niin kuin huomaamatta, koska tämä kolahdus tapahtuu niin kuin lukevan ihmisen sisimpään, nimittäin kirjasta, mistä tahansa pätevästä kirjasta löytää itsensä. Lukija lukee kirjasta itseään ja oppii uutta juuri tätä kautta siitä 7 veljeksestä tai Laura Kokon Walter Kilven elämäkerrasta tulee jokaiselle yksilöllinen kokemus oman persoonallisuutensa kautta. Me luemme ja sillä tavalla jokainen kirja on
eräänlainen peili meistä itsestämme. Eli me ei vaan lueta niin kuin sitä juttua, mitä Laura on kirjoittanut Voltairista, vaan me ymmärretään niitä sitä digitoituu viestiä, me dekoodataan sitä oman persoonamme kautta ja sitä kautta me saadaan sieltä tietoja omasta itsestämme sen lukukokemuksen kautta. Just siksi se lukeminen onkin niin jännää. Me muutumme ja kun me lukijat muutumme, myös maailma muuttuu ja nyt mä liitän kirjat kuitenkin tällaiseen humanistiseen ja jotenkin rakentavaan kulttuurin sektoriin, että se maailma muuttuu lukiessa moniarvoisempaa, ymmärrettävämpää suuntaan, näin uskon lujasti. No 7, tämä on nyt suoraan sitten tonne niin kuin teinin maailmaan päin, mutta varmaan nykyisin kyllä oikeastaan niin kuin eläkeläisillekin. Nyt on hyvä meidän kaikkien muistaa, että pelailu ja kaikki monimuotoistuva sosiaalisen median koukerot, ne on luovaa lukemista ja kirjoittamista. Eli eihän siellä niin kuin hymyöillä ja pelkkillä mölähdyksillä ja leffapätkillä pärjäillään, vaan sinne koko ajan niin kuin heitetään tiukkaa viestiä ja luetaan, että ne vanhat, ikivanhat kirjaimet siellä niin kuin seikkailee pääosassa somessa myöskin. Loppujen lopuksi siitä on vain pieni askel kirjallisuuteen. Ja tämä on ehkä hyvin olennainenkin pointti niin kuin muistaa, että näin on jotenkin niin kuin viholliset keskenään. Se tylsä kirja kirjastossa, se ihana puhelin, vaan someineen, vaan ne on niin kuin lähisukulaiset. Ja tasan varma fakta on se, että lukemalla kirjansa kohennat asemias. Anteeksi, mä olin käyttää sinä passiivia. Se on virhe. Lukemalla kirjan, niin asemat somessa kyllä kohenee. Vaan lukemalla niin on mahdollisuus kehittyä niin kuin pitelemättömäksi pedoksi pikaviestinnän tällaisissa kiihtyön laajenevissa kehissä. No mutta sitten vähän pakko jonkunnäköinen kulttuuripoliisikin olla tässä kohta 8. Internet on tosi raju ja merkittävä superkytkentä ja globaali informaatiopankki. Sen ansiot ovat kiistämättömät. Mutta niin kuin vuosi vuodelta ollaan nyt jouduttu tässä viimeisen 30 vuoden aikana toteamaan entistä huolestuneempina, että tärkeän tiedon ohella netti sisältää tietyn prosentin tosi pelottavaa sumutusta, yllytystä, propagandaa ja huuhata. Ja nämä luulot ja ennakkoluulot on kaiken hyvän elämän uhka. Niin nyt ei muuta voi sanoa kuin, että kirjallinen sivistys opettaa kriittiseen arvioon ja on edelleenkin se selkein reitti tällaiseen niin kuin median lukutaitoon ja niin kuin mahdollisuuksiin niin kuin arvioida, tehdä sitä suurta eroa, mikä on informaatio ja mikä on disinformaatio, mikä sitten on siis suoranaista propagandaa ja valetta. No mutta sitten pari kivaa pykälää vielä 9. Kaikki luulee olevansa normaaleja, näinhän me tämmöisessä harhassa me ihmiset eletään, mutta maailman kirjallisuus, minkälaiset kanonisointi on nyt käyttääkään, niin se kuitenkin osoittaa, että kaikkien aikojen kaikki ihmiset ovat erittäin kummallisia. Tämä on niinku hyvä pointsi, eli sanataide kyllä, niinku oli se sitten Homeroksen nimimerkin 2700 vuotta sitten kirjaamaa tai sitten ihan tuorettakin tavaraa, olkoon vaikka Ossi Nymanin Häpeä rauhan henkilöitä, niin silloin sellainen taipumus näköjään, että korkea taiteellisessa mielessä niin kuvataan, osoitetaan, että kaikki ihmiset on ihan kreisejä.
Shakespeare ei ole yhtään normaalia roolihahmoa yhdessäkään näytelmässä. Jokainen on hullu omalla tavallaan. Se on valtava hieno opetus, mitä me voidaan kirjoista lukea. Ja sillä tavalla, että kaikki on jotenkin ihan sekaisin, niin se tekee tällaisen mahtavan tasa-arvoperiaatteen, joka kirjoista tulee kauhean niin kuin viihteellisellä tavalla esille. Ja tietenkin opettaa niin kuin suvaitsevaisuutta ja opettaa ymmärtämään, että erilaisia tässä ollaan. Ja juuri sitä kautta samanlaisia. No sitten tämä on nyt sitten kohta 10, tämä viimeinen momentti, joka on tullut esille. Kahdelle jalalle nousseilla hominideillä meni pari miljoonaa vuotta kehittyä nykyihmisiksi. Nykyihminen askarteli 100 000 vuotta opikseen kirjoittamaan. Taito keksittiin 5 000 vuotta sitten. Vain 5 000 vaivaista vuotta sitten. Silloin alkoi tapahtua ja yhä tapahtuu. Kirjoituksessa on raakaa, räjähtävää kirjapainovoimaa ja liikkeelle työntövoimaa. Jos haluat pysyä kehityksessä mukana, opettele lukemaan. Ja tehokkaat tapa opetella lukemaan, avata kirja, lukea se. Tässä oli nyt suunnilleen tämä asiarunko. Siihen päälle nyt vielä pari tärkeät hommaa. Mä oon syntynyt kirjastoon, mä oon siis kansakouluopettaja pariskunnan Vesa. Mä synnyin Veikkarin kouluun Paimiossa ja tämpäsyyn kouluun kuului kirjasto, jonka hoitaja isäni oli. Mä oon oppinut kävelemään kirjastossa. Mä oon niin kuin pissannut housuun kirjastossa tai siis vaippaa paremminkin. Mä oon kontannut kirjastossa ja mä edelleenkin, siis mä oon syntynyt kirjastoon, mä ajattelin myös kuolla kirjastossa. Kirjasto on kaikki kaikessa. Niinpä mun viimeiset 4 kirjaa on Yllätyt ajatukset, Niemi, Suomi, Tiltaut, Tilhi. Ne on niin kuin ylistys kirjastolle, eli kerron vaan, että mä tuun toimeenkin sillä, että mä niin kuin kävelen kirjastossa ja diggailen nimenomaan kirjoja, erittäin vähän käytän internettiä, minkä tiedon hankintaa. Ja mä oon täydellisesti pystynyt 4 ihan jäntevääkin tosta niin kuin tiedollista, viihteellistä tiedettä popularisoivaa teosta niin kuin skrivailee ihan vaan kävelemällä suomalaisiin kirjastoihin ja katsomaan, mitä hyllyys on. Ja tässä niin kuin kiitos teille kaikille, jotka nämä palvelut olette mulle tarjonnut, vaikka pääasiassa Tampereen pääkirjasto Metso on ollut tämä niin kuin fyysinen paikka, mutta ei pelkästään ainoa. Ne hyllyt ja sattuma on vaikuttanut kovasti näihin mun valintoihin. Ja nyt parasta aikaa mä kirjoitan Helsingin kaupunginteatterille näytelmää, joka perustuu Runar Schildin mahtavan 100 vuotta sitten eläneen suomenruotsalaisen kirjailijan tosi hienoon tuotantoon, niin taas kerran ollut ilo, siis ihan muutamalla kirjastokäynnillä huomata, että mä saan niin kuin suomalaisesta kirjastosta kaiken Runar Schildiin liittyvän ihan jo fyysisesti niin kuin kävelemään sisään, katsomalla mitä siellä varastossa on ja homma selvä. Ja Runar Schild on valitettavasti joutunut niin kuin niihin varastoihin, mutta niin kuin sieltähän se nousee ja vähintäänkin kaukolla lainoina, että helppo on mun elämä teidän kirjastotyöntekijöiden ansiosta. No viimeiseksi lohduksi teille näinä kovina aikoina niin kuin muistuttaa, että lasten kirjat on yksi valtti. Eli vaikka jengi, tyhmät aikuiset on jotenkin sitä mieltä, että nykyisin pärjää lukematta kirjaa, niin nämä tollotkin lukee kuitenkin lapsille kirjoja, lähes kaikki. Et satsatkaa hei niihin, lasten kuvakirjat, ihan mahtavaa matskua tehdään Suomessakin, niin se on niin kuin alue, joka elää ainakin 200 vuotta sitten. Siis hyvät kirjat elää 100 vuotta sitten, mä oon ihan varma, mutta siis lasten kirjat, niin kyllä. Sarjakuva, hei, kirjoiksi painettu sarjakuva, asia, jota ei voi korvata niin kuin millään. Siihen voi satsata, jos päätalon lukijat harvenee. Ja nyt todellakin, hei, kun sähkö
maksaa ihan perkeleesti ja eletään sota-aikaa ja ei tiedä yhtään, miten tässä käy, niin kirja, siinä meillä on varma käyttöliittymä, painettu kirja, kirjastosta niitä saa. Ei haittaa niin kuin oikein mikään, jos talven valossakin on päivällä sen verran aikaa, että pystyy vaikka sähköt on vedetty veke, niin se kirja ei sammu, se toimii, se on jotakin täysin varmaa, se on 1000 vuotta ollut keskuudessamme ja se on yhtä varma vehje. Nyt kun muulla onkin, mä luulen, että tässä oli suunnilleen näihin sotaisiin kuitenkin rauhanomaisiin ja hyvää tulevaisuutta toiviin terveisiin, niin lopetetaan. Ei tämä nyt hirveästi jäänyt keskusteluaikaa, mutta mä lopetan nyt, jos joku sanoo jotakin, niin kivaa.